Mä vihaan lentokenttiä. Kauheet jonot, sairaan kalliit hinnat ja koneet on aina myöhässä. Täällä on aivan tajuttoman tylsää. Mutta miten jos lentokentältä löytyisikin ihan kaikki mahdollinen, mistä ikinä voisi unelmoida? Uima-allas, elokuvateatteri, liukumäkiä, ramppapuisto. Semmonen kenttä on olemassa. Ja sinne me mennään tässä videossa. Tää on Singaporen Changi lentokenttä. Sitä kutsutaan loputtomissa 5 tähän arvosteluissaan muun muassa matkustajien paratiisiksi, eikä ihme. Se on 12 vuotena luokiteltu maailman parhaaksi lentokentäksi. Mutta millainen tää ihan superhypetetty lentokenttä on todellisuudessa? 13 tunnin lennon ja ihan maksimissaan 3 nukutun tunnin jälkeen me oltiin perillä. Singapore saavuttu. Heti alkuun me tajuttiin, kuinka massiivisen kokoinen tää kenttä on. Me saavuttiin tänne 5 minuuttia sitten ja me ollaan nyt jo ihan haukossa. Mulla ei mitään aamusta. Jonkun puolen tunnin haahuilun jälkeen me kuitenkin tajuttiin olevamme ihan tän lentokentän kuuluisimman nähtävyyden vieressä. Mitä? Siis toi on aivan jäätävän iso. Kokonen. Tää on siis maailman isoin vesiputous sisätiloissa. Tää video ei näytä sitä skaalaa, kuinka massiivinen se on. Kattokaa, kuinka pieniä ihmiset on siihen verrattuna. Mitä ihmettä? Ei oo paljon Helsinki-Vantaalla tämmösen ihan. Mutta tää oli vasta eka tosi monesta asiasta, joita me tullaan tällä kentällä kokemaan ja näkemään. Seuraavaksi kauppakeskus. Täällä on joku 1, 2, 3, 4, 5. 5 kerrosta tässä näin päällekkäin. Korjaus, oikeesti tuolla olikin 12 kerrosta. Mitähän kaikkea täällä niinku edes on? Enemmänkin, mitä täällä ei oo. Tää kenttä pitää nimittäin sisällään päälle 300 ravintolaa ja kauppaa. Se on enemmän kuin Suomen ja Pohjoismaiden isoimmassa kauppakeskuksessa. Ja me ollaan lentokentällä. Me ollaan pikkuhiljaa ymmärtää, miksi tää on niin monta kertaa valittu maailman parhaaksi lentokentäksi. Löytyy ihan kaikkea Lego-kaupasta lukemattoman moniin vaate- ja kenkäkauppoihin sekä muun muassa 2-kerroksiseen Apple Storeen. Suomessa ei edes oo Apple Store, mutta täällä on lentokentällä. Jep. Näitä kauppoja oli niin sairas määrä, että me yritettiin pikkusen hahmottaa tämän paikan kokoa kiertelemällä ympäriinsä ja puolessa tunnissa onnistuttiin löytämään vaan niitten eksyksistä. Me ei tiedetä yhtään mitä me tehdään. Me vaan sain täällä ympäri täällä lentokentällä ja Mä oon ihan kuin jossain unessa, koska mä en tiedä mitä kello on ja mä en tiedä missä mä oon. me ollaan molemmat ihan kujalla. Mutta me ei annettu sen haitata, koska Mulla on nälkä ton pitkän lennon jälkeen. Mulla myös. Joten meidän pitää löytää singaporilaista ruokaa. Onko olemassa singaporilaista ruokaa? Tuolla nyt on ainakin jotain hienoa tekstiä oleva. $88. hintataso täällä taitaa siis olla ihan perus lentokenttätasoa. Äkkiä kauas tosta paikasta. Mennään kattoo tonne ihan ylös, että mitä siellä oikein on. Mutta meillä tuli vastaan ongelma. Me ollaan niin myöhään liikkeelle, että täällä alkaa olla paikat kiinni. Toivotaan, että me löydetään joku vielä. Mulla on oikeesti nälkä. Excuse me? Do you know if there's some other place that's still open? Okay, thank you. Meidät ohjeistettiin johonkin pohjakerrokseen, jossa oli monta ravintolaa, jotka oli kaikki mennyt just kiinni. No niin, ja täälläkin kaikki suljettuina. Joten meidän piti jättää singaporilainen ruoka odottamaan vielä seuraavaa päivää ja tyytyä johonkin perushamppareihin. Jotka oli kyllä tosi hyviä. Nami. Mitä? Ihan sairaan kostea ilma. Tää on tosi verrattavissa mun mielestä höyrysauna fiilikseen. Siis legit. Siinä on poliisi. Mikä ihme? Tuleeko päin? Osaa väistää. Singaporessa on todella tiukat lait. On. Tänne ei muun muassa saa tuoda purkkaa. Siitä saa, oliko yli 1000 € sakot? Oikeesti? Joo. Mulla saattaa olla purkkaa mun repussa. Niin, sulla on. Ja ajatelkaa, roskaamisesta oliko 2 tonnia, tokalla kerralla 4 tonnia ja kolmannella kerralla 10 tonnia sakkoa. Nää on niin outoja lakeja. Pitää olla kyllä tarkkana, ettei vahingossa itse tehdä jotain. Siitä puheen ollen, seuraavaksi meidän piti päästä porttien sisälle. Mutta sinne ei ole mitään pääsyä ilman voimassa olevia lentolippuja, joten miten ihmeessä me päästä sisään? Mä olin etukäteen varannut meille lennot seuraavalle päivälle halvimpaan mahdolliseen kohteeseen. Myöhemmin kävi ilmi, että lentojen varaaminen täällä ilman mitään aikomusta niille menemisestä on Singaporessa myös rangaistava teko. Hups. Mutta kikka toimi, me saatiin lentoliput ja päästiin porteista sisään ilman rangaistuksia. Thank you. Ainakin vielä toistaiseksi. Vissiin lähdetään sitten Borneoon. Meistä tulee borneolainen. Tulevat asukkaat, jäädään sinne loppuajaksi. Meillä ei ollut kummallakaan mitään hajuakaan, mikä ihme oli tuo Borneo Kuching, mikä meidän lipuissa luki. Se on musta niin ironista, että me saatiin penkkipaikat ja kaikki. Se tuntuu niin tyhmältä. Ei aiota mennä lennolle ollenkaan, mutta Siellä saa joku varmaan tyhjän penkkirivin meidän ansiosta. jep, jollain on mukava lento. Mutta nyt kun me oltiin selvitty porttien sisälle, oli aika laittaa seuraava ohjelmanumero käytäntöön. Mä olin nimittäin koko tän illan pilotellut Robelta meidän yön nukkumapaikkaa. Kello on nyt kohta 11, joten meidän pitää löytää paikka, missä me nukutaan. Meillä on hotellihuone varattuna, mutta se on vain yhdelle tyypille. Mulla ei ole mitään hajuakaan, missä se hotelli on, mutta se, kumpi ekana ehtii hotellille, saa nukkua siellä. Mä haluun nukkua lentokentällä. Aika alkaa nyt. Mikä se hotellin nimi on? Aeroteille joku Singapore. Moi moi. Moi moi.
toinen meistä joutuu siis viettämään yön lentokentän porttialueella samaan aikaan, kun toinen nauttii luksushotellista. Tää mun on oikeasti pakko voittaa. Mä oon nukkunut viime yönä 3 tuntia. Excuse me, do you know where is Aerotel Singapore Hotel? You have to check with the Okay, thank you. Mitäköhän se sanoo? Me lähdettiin molemmat ihan randomilla vaan eri suuntiin ilman mitään hajua oikeasta suunnasta. Ja arvatkaa vaan, kuka lähti just päinvastaiseen suuntaan hotellista. Mä luotan siihen, että tää suunta on oikein. Kyllä musta tuntuu, että mä oon oikein jäljellä. Transit Hotel. Se on oltava. Siinä luki jotain Terminal 1:stä. Excuse me. Siinähän se. Perillä. Mä en oikeesti halunnut nukkua lentokentällä. Nyt kilautetaan Markulle, että me ollaan jo täällä. Robbe soittaa. Hallo? Missä sä oot? En mä tiedä. Mä oon jo täällä. Mitä? Oikeesti? Joo, mä oon täällä jo varmaan 5 minuuttia. Mitä ihmettä? Missä sä oot? Miten sulla kestää näin kauan tulla tänne? Transit Hotel, nyt mä näen. Tossa. Oliko se oikeesti näin lähellä? Mitä ihme? Mä luulen, että se oli oikeesti jossain pitkän matkan päästä. Mulla ei ollut mitään hajukamista. Kato Kuinka pitkä sä oot ollut täällä? Ei onkin aikaa, mä voin näyttää sulle. Mä oon kerran ottaa tämmösiä kaikkia sinemaattisia shotteja täällä jo. Awesome, thank you. No niin, sit mennään kattoo millaisia lukaalia sä pääset nukkumaan. Mun se on 2. Oh, nice! Ei huonompi. Tääkin käy yhden hengen huono. Sä olisit mahtunut tänne ihan hyvin, mutta pelihenki on pelihenki, hei kuule nyt. Ja jos videon otsikko on, että me ollaan lentokentällä yötä, niin mehän myös ollaan lentokentällä yötä, eikä missään hotellissa. Nimenomaan. Me jätettiin siis kaikkien hienojen asioiden kokeminen seuraavalle päivälle, nimittäin ekana piti selvitä yöstä. Ja mulla on tässä ainakin toivottavasti kaikki mun tarvitsemat kamat. Ei muuta kuin hyvästi. Moi moi. Bye bye. No niin, täällä sitä ollaan. Yksin maailman hienoimmalla lentokentällä. Ilman mitään ideaa, mihin ihmeeseen mä oon menossa. Jostain pitäisi löytää yöpaikka ja toivoa, ettei mua ryöstetä täällä näin. Sinne lähti ja me jäätiin nauttimaan tästä ihanasta hotellihuoneesta. Nyt päästäänkin tutkii, mitä kaikkea tähän kuuluu. Mikä ihme täältä? Sano, että täältä paljastuu lentokentänäkymä. Kui hieno. Siis tää ei nyt pääse mihinkään arvoon tässä videossa. Mun on oikeesti pakko saada unta tänä yönä. Mutta missä ihmeessä täällä voi nukkua? Täällä on kaikkialla valot ihan täysillä. Siis nää on muuten aivan täydellisiä. Mutta ne on laittanut käsinojat tähän näin. Sitten jääkaappi. Hetkinen, ei tää nyt mikään jääkaappi. Noniin. 2 sänkyä. Peili. Wow. Ja ei tietenkään saa unohtaa kylppäriä. Damn. Tää on kiva. Wow. Voisikohan tänne taakse mennä, niinku johonkin tähän? Ja mä jatkan vielä etsimistä. Okei, siellä on jotain muita. Ottanut hyvät nukkumapaikat. Suihku, kaikki löytyy. Tää on oikeesti, tää on iso W. Mä olisin luullut, että tämmönen lentokenttähotelli on paljon kälysempi. Tää on tosi kiva. Kyllä mä väitän, että tää varmasti nyt natsaa ihan super paljon tämmönen sänky. Täällä on kyllä koko kenttä ihan autiona. Mutta mitään kovin hyviä nukkumapaikkoja ei enää olla yhtään missään. Mä olin sen verran myöhään liikkeellä, että melkein kaikki vähäiset nukkumapaikat tuntuu olevan varattuja. Mä vaan haluan nukkumaan. Vähän harmittaa Markun puolesta, että se joutuu siellä lentoasemalla yöpyy. Mitäköhän se tekee tällä hetkellä? Jos mun pitäisi arvata, niin se on löytänyt jonkun paikan, missä se varmaan alkoi yöpyy. Ja asettunut siihen. Okei, eiköhän täältä parempiakin paikkoja löydy. Sitten vaan matkaan. Tää lentokenttä koostuu 4 terminaalista, joiden välillä kulkee joku hieno Skytrain-juna. Mikä ihme on Skytrain? Okei, siinä on juna. Mutta miten sinne pääsee? Se on toisella puolella. Apua! Eiku mitä? Ei sinne päästä ollenkaan. Aha. Tästä olisi just päässyt. Okei, aika mielenkiintoinen keissi. Mä oon tässä just alkamassa menee nukkumaan, mutta mä soitin tonne respaan, että täällä on tosi kylmä täällä huoneessa. Että jos jotain ikävää pitää sanoa, niin täällä on niinku... Tuntuu, että täällä on 17 astetta täällä huoneessa. Noniin, katsotaan jos mä pääsin ton kyytiin.
Sit mentiin. Tää on tämmönen aivan minikokoinen juna, jossa ei ole kuskeja ollenkaan. Se olisi hyvä yötä ja katsotaan mitä aamulla tapahtuu. No niin. Tää on kyllä semmonen sokkela, että mä en tiedä, onko me löytämään täältä enää takas sinne hotellille tai mihinkään. Wow. Tässä on joku tämmönen puutarha. Mitä? Täällä on vaan hirveästi jotain kaloja. Kello on kohta 2 yöllä. Tulkaa mä nukkumaan tänä yönä oikeesti ollenkaan. Ois pitänyt vaan lähteä juokseen siinä, kun me Robben kanssa kisattiin. Tässä on mun luksusvessa. Mitä? Noniin. Käsi kastui aivan litimäräksi. Hammasharja ei yhtään. Miten arvostelisit vessan? Tämänkin terminaalin kaikki nukkumapaikat tuntuu olevan varattuja, joten mä päätin lähteä junalla toiseen terminaaliin. Eikä. Tai sitten. No junat ei enää kulje tähän aikaan yöstä. Mä olin siis jumissa terminaalissa, jossa oli luultavasti koko kentän huonoimmat nukkumapaikat. Pitäisikö mennä vaan? Tässä on joku tämmönen kulma, mikä ainakin näyttää suht rauhalliselta. Mä jään tähän nyt ainakin hetkeksi. Tästä makuupussi, likaisella matolla mä en aio nukkua. Tässä on sitä sitten. Pitäis koittaa nukkua. Öitä. Kello on 5 aamulla. Mä oon nukkunut ehkä tunnin. Ei tästä nukkumisesta tule oikeesti yhtään mitään. Tää tulee tuolta keittiöstä kunnon tuoksut. Mulla on kauhea nälkä. Jos mua väsyttää aivan tajuttomasti. Mut mä en vaan saa unta tässä näin. Ja pitäisikö mun niinku ruveta etsiä jotain uutta nukkumapaikkaa vai? Trampopuisto ja uima-allas kirkkaana mielessä mä päätin kuitenkin vielä koittaa nukkumista. Ja tällä kertaa... Mä en tiedä mitä tapahtuu. Yhtäkkiä vaan aika on mennyt tosi nopeasti. Oli kyllä melkoinen yö. Aamutoimien jälkeen mä suuntasin kohti Robben hotellihuonetta, nimittäin meillä oli vielä monta asiaa koettavana täällä kentällä. Katsotaan nukkuuko Robbe vielä. Mitä? No nyt on näkymät. Huomenta! Se pelastettikin mut. Eikä toisinpäin. Mitäs meni yö? 4 tuntia. Tiedätkö mitä? No, Oikeastaan joku 4 tuntia. missä sä nukuit? Jossain random kulmassa, jossain ihan lattialla. Respect, että onnistuit. Mä olin lukenut, että tähän hotelliin sisältyy myös kuntosali, joten me päätettiin aloittaa päivä hyvällä aamutreenillä. Tai niin me ainakin luultiin. Mikä ihme on tämä? Täällä ei kauheasti vaihtoehtoja siitä, mitä voi tehdä. Oho, semmonen ulostulo. Okei, kumpi vetää enemmän punneruksia? Neljä 6 taisi olla, mä unohdin edes sanoa. Yhteen. 20. 21. 2. 44. 45. Ja aika. Yhdellä voit. Se oli kyllä tasainen peli. Jos et ois vetänyt äsken, niin olit painoilla, niin... Sitten olisi ollut sama. Jep. Tämmönen oli maailman parhaan lentokentän hotellin kuntosali. 1/5. Ton pettymyksen jälkeen on hyvä vaihtaa suuntaa. Lisää pettymyksiä. Kyllä. Toivottavasti ei. Nimittäin seuraavaksi... Tämä on lentokentällä. Tässä on vaan uima-allas. Ja täällä näkyy lentokoneet. Tää ihmettä. Mulla on sellainen olo, että mä oon joku rich billionaire, kun mä saan uimassa lentokentällä. Miettikää, kun olisi vaihtolento. Tulis vaan tänne uima-altaalle. Se on etenkin niin käsittämätöntä. Ja sitten täällä voi tietty myös ottaa aurinkoa. No toistaiseksi ei oikein voi, koska aurinko ei paista. Mutta on tää kyllä siistiä. Tästä ilmaiset vohvelit. Kyllä natsaa.
Me pakattiin kamat ja jätettiin hyvästit hotellille. Thank you, bye bye. Meillä oli nimittäin nälkä, eli oli vihdoin singaporilaisen ruoan aika. Ja parin eksymisen jälkeen me löydettiin paikka. Me saatiin tietoa, että tässä pitäisi olla paikallista ruokaa. What would be the most Singaporean food you have here? These are rice cooked in coconut milk. Can we get 2 of those? Sit vaan maistelemaan. Tältä näyttää paikallinen ruoka. Muuta tulista. Jotenkin mua häiritsee noin tuo vasemmassa ylänurkassa olevat. No on kyllä oikeesti näyttää hienolta. Joo, mä en oo niitä syömässä. Testissä. Mitä ihmettä on nää random Jalat. rapeet? Ötekät, mitähän nää oikein onkaan? Maistuu muikulta. Singaporialainen ruoka. 3,5/5. Mä olen kyllä sama joo. Joo. Seuraavaksi meidän aika oli taas jälleen kerran eksyä. Nimittäin me haluttiin löytää elokuvateatteriin. Oi, tulee ihan eilisyö mieleen, kun mä vaan seikkailin täällä yksin. Itse saa kokenut kaikkea. We are looking for the movie theater. Tää elokuvateatteri täällä on 247 auki ja ihan ilmanen. Häh? Free movie. Siellä lukee. Tossa, kato. Siellä se on. Movie theater. Mistä lähtien mikään tämmönen on ollut lentokentillä ilmasta? Siis mä oon voinut tulla tänne nukkua. Lihoista. Miksi mä heti tajunnut? Okei, ne oikeesti jaksat katsoa. Ilman elokuvateatteri olisi todellakin pitänyt oikeesti tulla tänne. Ja ihan leffateatterin vierestä löytyy... Perhos puutarha. Joku semmonen. Tää paikka on siis täynnä perhosia. Siinä on ananaksia laitettu niille. Aikamoinen, että ne vaan täällä lentelee turistien seassa. Siinä se on. On toi kyllä jäätävän kokoinen. Lähes kaikilla lentokentillä on loungeja, eli semmosia maksullisia mukavuuksilla varustettuja rauhallisia odotusalueita. Mikä se on? Lunge. Lunge sanotaan, jos mä oon väärässä, kommentoi. Useimmilla lentokentillä niitä on joku 2-3, mutta täällä Singaporessa niitä on 26. Ja nyt meidän matka kävi yhteen niistä. Jännitä vähän liasta, niin näkyy. Mä tullut tän lentokentän yksi hienoimmista lungeesta. Toisiksi paras lunge. Hello. Thank you. No niin, täällä ollaan. Aikamoinen kyllä. Tästä. Ui. Tää penkki on niinku ihan next level luksusta viime yön jälkeen. Supermukavien penkkien lisäksi täällä oli myös melkoiset ruokavalikoimat. Löytyy kahvikoneet, on mehua, omenoita ja sitten... Mitä? Tuolla on kokki, joka tekee meille ruokaa tuolla. Mä oon ihan häkeltynyt. Can I get Heine's chicken rice? Ja jos se jaksaa odottaa kokin valmistamaa ruokaa, niin löytyy myös isot laarit lämmintä ruokaa sekä kasviksia ja kastikkeita. Tää on kyllä siisti. On. Aivan jäätävä valikoima juomia. Tää on varmasti paras lunch, missä mä oon ikinä ollut. Mä oon oikeesti ihan rehellisesti yllättynyt. No niin. Wow. Kokin tekemänä. Laitetaan testi. Aivan tajuttoman hyvä. Tää on ihan jättää sanottomaksi. Ihan helposti parempaa ruokaa kuin se äskeinen singaporealainen ruoka. Täällä on myöskin suihkut ja spa. Onko nää kaikki lukossa? Tekis meille vaan nukata. Mutta nukkumiselle ei ollut aikaa, nimittäin meillä oli vielä 2 juttua kokematta. Seuraavana... Täällä on maailman korkein lentokenttä Liukumäki, joka menee terminaalista toiseen. Onks maailman korkea sama asia kuin maailman ainoa? Ei keskitytä yksityiskohtiin. Tää on arvosteluissa ihan tajuttoman suosittu. Ja kamaas on Liukumäki lentokentällä. We're looking for the big slide. It's outside the public areas. Liukumäet oli kuulemma terminaalialueen ulkopuolella, joten nyt meidän piti siis mennä rajatarkastusprosessien läpi. Eli yhä täysin tietämättömänä siitä, että me oltiin mukaan rikkomassa jotain lakia, me suunnattiin kohti portteja. Me myöhästyttiin siis meidän Kuchin lennoilta, ja sit oli totuuden hetki. Ja me päästiin porteista läpi ilman ongelmia, joten me kiiruhdettiin suorinta reittiä kohti 12 metrin liukumäkiä. Tai niin me ainakin oltais haluttu. Arvatkaa vaan, ketkä oli taas eksyksissä. Tää on kyllä niin sekava paikka, että... Me kysyttiin apua ainakin 3 työntekijältä ja mentiin terminaalista toiseen ja vaikka mihin. Ja tunnin seikkailun jälkeen. Oisko mitään? Onko se tuolla? Joo, the slide. Vihdoin! Siinä! Maailman korkein lentokenttä Liukumäki. Oho! Robeja kattoo mun laukkuja. Mahankohan mä tästä? Kyllähän mä nyt Mä oon kyllä niinku harvinaisen huono, ei taisi liuua. Mä jäin vaan jumiin tähän keskelle. Mitä? Mikä Liukumäki tää nyt mukaan on?
Ei tässä ole mitään järkeä. Mun pitää niinku potkia itselleni vauhtia tässä, että mä pääsen eteenpäin. Ei jatkoa. En oo varmaan elämässäni ollut noin huonossa liukumäessä. Siis toi oli aivan hirveä toi liukumäki. Se hädin tuskin edes liuku. Mä jäin jumiin siihen keskelle. Näin mä vähän kelailen. Eli meillä oli enää yksi asia jäljellä. Tramppapuisto. Tätä hetkeä mä olin ottanut koko edellisen pitkän yön. Nyt mä pääsisin vihdoin hyppimään trampalla. Me eksyttiin vielä yhden viimeisen kerran. Tää on kunnon seikkailua oikeesti täällä. Kunnes löydettiin perille. Alkaa vähän nää 4 tunnin yö nyt painaa tässä. Hello, so I would wanna purchase a ticket to the trampoline park. Et arvaa paljon tuo makso. No. 24,90 yhdestä tunnista. Saisi olla hyvä tramppapuisto sitten. Tää on kyllä kunnon viidakko, mihin mä oikein on tullut. On tää kyllä aika uskomatonta, että täällä lentokentällä on tämmönen. Siellä on taas tuttu vesiputous. Ja nyt mä taidan nähdä sen. Mutta mistä se menee sisään? Mitä ihmettä? Tää on niinku tämmönen joku random verkko, minkä päällä hypitään. Ei kyllä pääse ollenkaan korkealle. Ja lisäksi täällä ei saa tehdä voltteja. Mitä ihmettä? Sanotaan, että erilainen tramppu kuin millä mä oon tottunut treenaamaan. Tossa on taas joku liukumäki, joka ei varmaan liu ollenkaan. Katsotaan jääks mä tähänkin jumiin. Se ei pitkään kestänyt. Aivan sairaan epämukaan tuntuis materiaalia. Pitäis mun tehdä bäkkäri? Eihän mä nyt voi tulla tramppapuista ja olla tekemättä bäkkäriä täällä. Okei, nyt. 3, 2, 1. Ei tainnut kukaan huomata. Aika harvinaisen huono kyllä oli. Maailman hienoimman lentokentän tramppapuisto. 0/5. Ja näin meidän lista oli tullut päätökseen. Joten, vihaanko me yhä lentokenttiä? Kaiken tämän jälkeen, mitä me Singaporen kentällä koettiin... Mä vihaan niitä vain enemmän.